Meidän pitää olla. Vaasan yliopiston tekniikan innovatoitumisen koulun määräämänä kustaksena määrän tilaisuuden avatuksi. Avaamme välistilaisuuden. Meillä on vastaväittäjä Juhan Kostiainen, dosentti Tampereen yliopistosta. Hän on pitkä kokemus johtamisesta, yli 25 vuoden kokemus johtamisesta muun muassa Tampereen kaupungilta, Sitrasta ja viimeisenä YIT:ltä kaupunkikehityksen johtojohtajana. Tämä tilaisuus menee suurin piirtein niin, että ensin väittelijä esittelee aiheensa, lektion. Sen jälkeen vastaväittäjä antaa tällaisen yleisluontoisen lausun tarkastelee väitöskirjaa yleisellä tasolla ja sen jälkeen tarkastellaan vähän tarkemmin. Ja lopuksi on sitten teidän vuoronne sitä väittelijälle kipäneen kysymyksiä. Arvoisa Kustos, arvoisa vastaväittäjä, arvoiset kuulijat. Arvojen ja toiminnan yhdistyminen käynnistää arvon muodostuksen. Arvonmuodostus on ratkaiseva tekijä, kun tarkastellaan elinvoimaisuutta, TKI-panoksia tai yritysten ja julkisten palvelujen olemassaolon oikeutusta. Kaikkeen toimintaan, prosesseihin ja niiden palveluverkostoihin vaikuttavat tekijät tuottavat merkityksellisyyttä, vaikuttavuutta ja ohjaavat arvonmuodostuksen suuntaa. Toimiva yhteiskunta tarvitsee rakenteet, vuorovaikutusjärjestelmät ja dynaamiset olosuhteet, jotta asiat, ilmiöt ja tapahtumat saadaan näkyviksi. Ymmärryskin syntyy vasta, kun toimijoilla on yhteiset käsitteet, semantiikka ja ontologia. Mä tuossa muutamalla slaidilla käyn läpi tätä aihepiiriä. Eli kysymyksessä on systeeminen järjestelmä, kunnan monituottajamallin ja sitten erilaisten liiketoimintamallien yhteisrajapintana. Eli lakisääteiset tehtävät ja markkinat kohtaavat liiketoimintamallit ja sitten kunnalla joka tapauksessa aina on olemassa valvonta, hallinto ja ohjaustehtävä. Niitä ei yhteiskunta pysty ulkoistamaan itseltään. Mutta vastaavasti se, millä tavalla nyt sitten erilaisia palveluja ruvetaan tuottamaan ja miten siihen suhtaudutaan liiketoiminnan, markkinatalouden ja julkisen tekemisen näkökulmasta, niin on itse asiassa tämän päivän ehkä keskeisimpiä kysymyksiä, kun puhutaan sote- ja maakuntauudistuksesta, kuntien yhdistymisestä ja erilaista liiketoiminnan mukaan tulosta. Ja tätä asiaa me itse asiassa ollaan ratkaisemassa yhteiskunnassa. Eli kansalaisyhteiskunnan odotuksia, erilaisia markkinamekanismien kytköksiä näihin julkisiin rakenteisiin, turvaverkkokysymyksiä ihmisille ja aktiivisuuden ja passiivisuuden rakenteita, millä tavalla nyt sitten pystytään ihmisiä aktivoimaan tai passivoimaan ja millä tavalla he sitten mahdollisesti tarvitsevat yhteiskunnan palvelut. Ja kaikki nämä palvelut tänä päivänä, niin ne pitää miettiä myös digitaalisuuden näkökulmasta, eli ei pelkästään fyysisiä rakenteita, vaan myös digitaalisia palveluja. Ja se, mikä niissä on tietysti ero, on se, että digitaalisuuden pitää puhkaista kaikki automaatiorajapinnat, mutta kuitenkin myös tulla sitten inhimilliselle pinnalle, yhdyspinnalle. Tässä Antti Roikon kuntapalveluiden kehitysskenaariossa itse asiassa kuvataan sitä, että minkä takia me ollaan tässä tilanteessa, kun me tänä päivänä ollaan. Aikanaan ruvettiin rakentaa suomalaista yhteiskuntaa niin, että hallinto edellä, ensin kiinteitä rakenteita, rakennuksia, virkoja, ihmisiä virkoihin ja sitten katsottiin, että mitä nämä henkilöt nyt sitten rupeaa saamaan aikaan tai eivät saa. Sillä ajalla mentiin sitten jonkun aikaa ja huomattiin, että jonkunmoista tulosajattelua täytyy tuoda asioihin mukaan, tulosohjausta, suoritteiden mittaamista, erilaista kustannustietoisuutta ja se oli 80-lukua, mutta sitten 90-luvulla meidän yhteiskuntaan kohtasi monet ongelmat ja lähdettiin hakemaan sitten markkinoilta ratkaisua. Saneeraamaan julkisia organisaatioita ja miettimään, että
mikä olisi nyt sitten tehokkaampi tapa ratkoa niitä asioita kuin pelkkä oma tuotanto. Ja tultiin tila- ja tuottajamalleihin, yhtiöittämisiin, ja silloin alkoi jo orastavasti tietynlainen seutukunnallinen ajattelu tietysti nousta EU:n myötä, mutta myös niin kuin tarpeista, että pärjääkö kaikki kunnat enää niissä vaatimustasoissa, mitä silloin on. Ja nyt sitten kestävä osallisuus 2020-luvulla, eli erilaiset kumppanuudet, allianssit ja ihmisille tavallaan palvelusetelit, joilla he pystyvät niin kuin tiettyyn asti asioita viemään eteenpäin, ja sitten heidän oma aktiivisuus tai erilaiset valinnanmahdollisuudet, erityisesti tuolla sote- ja terveyspuolella on keskusteluttanut, ja vielä nähtäväksi jää, että miten niitä sitten tulee käydä. Ja tästä kun mennään nyt eteenpäin, niin mitä nyt alkaa tapahtua? On aika lailla epäviisasta olla miettimättä, että mikä seuraa seuraavana kehityskulkuna, ja se on varmasti verkosto. Se on erilaiset verkostot, se on yksilöllisyyden lisääntyminen, tai ainakin se kokemuspohja, että jokainen haluaa tehdä valintoja, jos ne on digitaalisella alustalla, ne voi olla yhteisöllisiä. Henkilö ei vaan itse tiedä sitä, että hän tekee yhteisöllisiä valintoja. Sitten jos tullaan vielä enemmän tänne teknisiin viranomaispalveluun, mikä nyt sitten tämä tutkimukseni kohdistuu, niin täällä lähinnä voidaan miettiä asioita siitä näkökulmasta, että osa tehdään virkatyönä ja osa tehdään yritysten elinkeinoelämän työnä. Eli yhteiskunta rakentaa tietyt puitteet, käyttötarkoitukset, käyttäytymismallit ja antaa sitä kautta edelleenkin yhteiskunnan rakenteiden elinvoimaa, uhkia, mahdollisuuksia. Sitten luvituksen kautta asioita laitetaan toimeen, jolloin nähdään oikeuksien ja velvollisuuksien suhteita ja millä tavalla ne nyt sitten kytkeytyy siihen varsinaiseen elinkeinotoimintaan. Ja sitten kun tullaan liiketoiminta- ja tuotantopuolelle, niin sitten ollaankin siellä, että yritys ottaa itse vastuu tavallaan siitä omasta menestymisestään ja hyödyistä ja haitoista. Mutta kuitenkin niin, että siihenkin kytkeytyy sitten valvonnalliset tekijät. Voi olla riskiperusteista valvontaa, voi olla laatuperusteista valvontaa, voi olla jotain omistajan ohjausta myös julkisella sektorilla entistä enemmän. Ja kaiken toiminnan pitäisi kuitenkin lähteä siitä, että entistä enemmän mentäisiin läpinäkyvämpään ja avoimempaan suuntaan, jos halutaan, että valinnan vapautta on enemmän. Mistä ne ihmiset saa niitä perusteita, elleivät he saa sitten omaehtoisesti yrityksiltä tai toiminnanharjoittajilta tietoa siitä, että mitä he tuottaa, millä arvopohjalla, millä asenteilla ja minkälaisia odotuksia ylipäätään voi toimintoa sitten kytkeä. Sitten mennään vielä syvemmälle tavallaan tuosta äskeisestä kuviosta, niin siihen, että no mitenkä nyt sitten tekniset viranomaispalvelut voisivat tuottaa arvoa tässä muuttuvassa mallissa, niin tässä on yksi mallinnus siitä, että tarkastusten rakentaminen kaksisuuntaiseen tiedonvaihtoon olisi yksi erittäin hyvä vaihtoehto siihen, että kun virkaa tekevät ihmiset kuitenkin tekevät niitä tarkastuksia ja niitä havaintoja, niitä voitaisiin kerätä sitten riskinarviointien pohjaksi erilaisiksi painopisteiksi ennakoivan viestinnän osalta, jos nähdään, että jotkut asiat rupeavat painottumaan. Tarkastuskuvauksia voidaan vaikka lennosta vaihtaa, jos toimitaan online-pohjalla ja yleensä ohjaaminen, jolloin ennustettavuus, mittarointi, raportit, tilastot ja tutkimustoiminta tehdään mahdolliseksi, mutta ainut mitä pitäisi tehdä, niin rakentaa tämä järjestelmä. Tämmöistä järjestelmää meillä ei ole. Valtionhallinto kysyy mitä erilaisempia tietoja, ja kun se saa ne tiedot itselleen, niin he kertovat vaan, että tämän toiminnan takia heitä tarvitaan, eikä että näiden tulosten takia tämä ympäröivä yhteiskunta. Sitten oikeastaan tänne nanokan maailmaan, että millä tavalla erilaiset arvorakenteet nyt sitten kytkeytyy yhteiskuntaan, niin hyvin pitkältihän
tänä päivänä virtuaalisuus puskee läpi joka puolella. Lisätty todellisuus ja monet muut siihen liittyvät kysymykset fyysisyyden ohella. Ja sitten kokemukset syntyy erilaisista kohtaamista, tapahtumista, tunteista, kohtaamisista, asiayhteyksistä. Eli tullaan kahden ihmisen väliin, jossa arvokasenteet ja uskomukset ohjaavat sitä keskinäistä vuorovaikutusta. Ja siitä syntyy positiivisia tai negatiivisia tuntemuksia, jotka kaikki sitten liittyy eri asiayhteyksiin ja niistä voidaan sitten jalostaa joko positiivista arvoa tai torjua negatiivista arvoa. Mutta lähtökohtaisesti kuitenkin niin, että kohtaamisen tarkoitus pääsääntöisesti jos se, että aiheutetaan konflikti. Mutta niitäkään ei tietysti pidä pelätä. Sitten vastaavasti, että kun ajatellaan, että missä ne yksilöt sitten liikkuu. Ne liikkuu semmoisessa sumussa, että tietoa tulee sieltä, täältä ja tuolta. Me ei tiedetä, mikä on oikeaa, mikä on täsmällistä. Tieteen filosofian kautta meille koitetaan koko ajan muistuttaa siitä, että määrällisellä tiedolla ei tiedon laatua pidä yrittää edes täydentää tai korvata, vaan lähteä siitä, että täytyy olla erilaisia lähteitä, mistä kaksisuuntaisesti pystyy erilaisia asioita sitten tulkitsemaan. On ne tutkimuksia, verkostoja, hakukoneita, erilaisia kirjoituksia, taikka millä tavalla hiljaiset signaalit saadaan tulemaan yhteiskunnasta esille, millä tavalla tutkimukset eivät hautaudu sinne mappeihin, niin kuin tuntuu olevan aika paljon tällä hetkellä tilanne edelleen. Ei tämä mikään uusi uutinen on vuosisatojen varrella. Erilaiset ikävät asiat unohtuu arkistoihin silloin, kun tilanne korjaantuu. Niitä varsinaisia korjaavia toimenpiteitä ei välttämättä tehdä. Sitten tähän vielä oikeastaan erilaisia teknisten viranomaispalveluiden arvoketjuja. Tässä nyt esimerkinomaisesti muutamia siitä, että mitä tekninen viranomaispalvelu toimiessaan oikein ja huomioidessaan ympäristön asioita, mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa, niin se tarkoittaa arvonnousua, huolehditaan asioista, niin sitä kautta tulee lisää. Ennakoimalla asioita torjutaan erilaisia ongelmia tai riskejä. Sitten kokonaan riskien hallinta, että on organisaatiossa olemassa henkilöitä, jotka tarkastelee niitä riskejä kokonaisuutena, eikä vain ihan yksittäisinä asioina. Rakentamisen osalta elinkaaret, paljonko meillä jää nyt sote-kiinteistöjä esimerkiksi käsiin, 20% taitaa olla purettavia kiinteistöjä, niin aika isoja taloudellisia arvoja. Elinvoimakysymykset. Väitöstiedotteessa totesin, että rahalla ei elinvoimaisuutta saa, vaan se tulee paremmin tyytyväisyyden kautta, että jos yritykset ja ihmiset on tyytyväisiä toimintaan, niin on aika paljon varmempaa se, että ne myös sitoutuu siihen seutukuntaan ja ponnistelee yhteisten tavoitteiden eteen. Huoltovarmuuskysymykset, niitä me ei voida ulkoistaa yritykselle, ne pitää olla yhteiskunnan hallinnassa ja tuottavat meille jatkuvuutta suomalaisena yhteiskuntana, itsenäisenä kansakuntana. Maankäytön suunnittelu kokonaisprosessina kytkeytyy niin koulurakentamiseen kuin kaikkiin muihinkin kysymyksiin. Ja sitten luvitus. Se monesti unohtuu, että luvitus tuottaa arvoa, se tuottaa oikeusvarmuutta, se tuottaa uskottavuutta vakuutusyhtiöiden suuntaan, käyttäjille, monia riskejä ja vaikka terveyshaittojen rakennuksista on ennakolta luvituksella poistettu. Ja sitten vielä viimeisenä tähän esilektion kalvosarjaan, niin kokonaisvaltaisesti vielä valvonnan arvoprosessi tiivistettynä sillä tavalla, että me lähdemme tarpeista, odotuksista ja aina ajankuvasta. Tekniikka, jos joku on erilaisia läpileikkauksia ajankuvasta, mitkä on vaatimukset, mitkä on tarpeet, mikä on se teknologia, millä niitä ratkaa. Ja aina tulee epäjatkuvuuskohtia näiden teknologisten sysäysten väliin. Ja ehkä rakennustekniikka ja rakennusmestareiden ammattikunta on ehkä paras niin kuin siinä mielessä,
havainnoimaan myös näitä kysymyksiä, koska aina kun rakennusteollisuudessa muuttuu joku rakentamisteknologia, niin todennäköistä, että jotain ongelmia tuli siinä siirtymän vuosien välillä, koska ne ei yhteen sovi kaikki rakennelmat. Kaavoituksella haetaan tarkoitusta, merkitystä ja vaikutuksia, ja sitten tullaan luvituksen puolelle, että millä tavalla kaavamääräykset pystytään muuttamaan arkea palveleviksi lupamääräyksiksi tai ehdoiksi tai niiden täyttymiseksi. Puhutaan sitten ilmoitusmenettelystä tai lupamenettelystä ihan kummasta vaan. Haastattelujen yhteydessä aika hyviä keskusteluja näistä ilmoitus- ja lupamenettelystä tulikin käytyä. Ja luvituksessa nimenomaan on tärkeää se, että tekniikassakin eri alat tulee eri näkökulmilla ja ne voi olla myös vastakkaiset näkökulmat. Siellä voi olla myös ristiriitoja teknisten alojen välillä. Ajatellaan vaikka energiatehokkuutta, niin ensimmäinen vaihe oli se energiatehokkuudesta, pistettiin ilmastointi pois viikonlopuksi, jolloin lakattiin hoitamasta kiinteistöä ja saatiin sinne muita ongelmia, mutta energiatehokkuutta varmaan, energia ei varmaan mennyt siltä. Sitten tuotanto ja liiketoiminta, se on sitten enemmän yritysten omaa valvontaa, niiden laadunvalvontaa, riskinarviointia ja sitten valvonnan kyvykkyyttä havainnoida, kuinka uskottavaa se heidän oma valvontansa nyt sitten on. Pystyykö he tuottamaan niitä asioita sillä tavalla, kun he ilmoittaa ja onko se havaittavissa siellä myös niin kuin asenneilmaston kautta, ei pelkästään tekemisen tai kirjaamisten kautta. Ja sitten valvontahan tekee säännöllistä ja riskiperusteista valvontaa, jota tässä tutkimuksessa on sitten enemmän käsitelty eri teknisten alojenkin osalta, että mitä se käytännössä tarkoittaa ja millä tavalla ne asiat nyt sitten kytkeytyy. Koko tämän spiraalin lopputuloksena syntyy joko positiivista tai negatiivista arvoa. Ja tässä yhteydessä on nyt hyvä huomioida, että kun tässä tutkija puhuu, niin tutkija tarkoittaa arvolla kaikkia sosiaalisia, ekologisia, kulttuurillisia ja taloudellisia arvoja, niiden yhdistelmää. Koska jos me tuotaan ympäristöä, niin se on ennen pitkään myös taloudellinen haitta. Et se arvo on joko positiivista tai negatiivista. Tällaisella yhteisellä katsauksella haluan vaan itse asiassa tiivistää sen, että aina on oikeuksia ja aina on velvollisuuksia. Silloin kun on valtaa, niin silloin on myös vastuuta. Jos on hyötyjä, niin on todennäköistä, että on myös haittoja. Ja yksilöllisyys ja yhteisöllisyys, ne voivat olla vastakkaisia asioita, mutta digitalisaatiossa ne voivat olla hyvin toisiaan tukevia asioita. Demokraattinen päätöksenteko ja liiketaloudellinen päätöksenteko tekevät vielä yhden jakolinjan, jotka väärin ymmärrettyinä ovat hyvin haitallisia keskenään kilpailevia tekijöitä. Näillä ajatuksilla pyydän teitä, arvoisa dosentti Juha Kostiainen, tiedekunnan määräämänä vastaväitteenä esittämään ne muistutukset, joihin katsotte väitöskirjan